They left me with nothing. Vuoden paras setämies on ehdottomasti Assassin's Creed 3 Heitham. Pelin julkaisijahan on erikoistunut keski-ikäisten miesten sielunmaisemaan. Assassin's Creed 2. Parasta antia oli Ezion vanhenemistarinan seuraaminen, kuinka tylsästä stereotyyppisistä italialaisista hahmosta tehdään vähitellen vanha, viisas, kokenut ja todella moniulotteinen pelihahmo. Assassin's Creed 3 tekee tää täysin päinvastoin ja täysin väärin. Assassin's Creed 3 pelaaja pääsee ensin moniulotteisen, monisärmäisen Heithamin saappaisiin, kun yhtäkkiä törmääkin stoppiin ja tilalle tulee Heithamin poika Connor, joka on suurin piirtein yhtä kiinnostava kuin tapetit. Ja vaikka tämä on tehty väärässä järjestyksessä huonosti, niin Heithamin alkujakso Assassin's Creed 3. erityisesti Heithamin viiksikään setäbossin ansiosta tuo ehdottomasti Heithamille vuoden setämiehen tittelin.